on tämmöinen niin kuin ajatusleikki siitä, että mä luin tästä eilen Jojo, tämmöisen niin kuin eteläamerikkalaisen diktaattorin lapsi, hypoteettinen lapsi, joka on koko lapsuutensa kasvanut niin kuin suojattuna tämmöisessä niin kuin diktaattorin palatsissa ja oppinut siis täysin vinoutuneen moraalisen kuvan maailmasta. Se saa tehdä ihan mitä vaan ja muut ei saa tehdä sulle mitään. Niin sit kun hän kasvaa aikuiseksi, niin kuinka syyllisenä tai vastuullisena hän tätä lasta voi pitää jostain pahasta antisosiaalista teosta? No tää on ehkä tämmönen pragmaattinen kysymys samalla tavalla kuin se, että jos mennään vaikkapa käymään jonnekin toiseen maahan kuin Suomeen, niin noudatetaanko siellä sen maan lakeja vai Suomen lakeja? Mm. Ja tämä ihminen on tietysti oppinut elämään toisella tavalla kuin muut ihmiset, mutta kysymys kuuluukin ehkä se, että pystyykö hän ymmärtämään sen, että näiden asioiden, mitä hän on tehnyt siellä palatsissa, niin ne on kiellettyä tällä toisessa maassa.